2023 tulee just päätökseen ja kun katsot tätä videoa on jo 2024, joten hyvää uutta vuotta. Tänään käydään vähän läpi meikän vuotta 2023 ja aloitetaan sillä, että tein viime vuoden videon, missä me ammuttiin vähän niinku isoin ilotulitus. Tällä videolla mä haluan loppuun mun 3 uuden vuoden lupausta. Katsotaan, mitkä ne oli. 3 isoin tavoitetta ensi vuodelle on 100 000 YouTube-tilaa ja treenivideo PT Vatasen kanssa ja motivoida lisää ihmisiä saavuttamaan jotain, mitä ne on vielä saavuttanut niiden elämässä. Mun tämän vuoden YouTube-tavoitteet oli 100 000 YouTube-tilaa ja treenivideo PT Vatasen kanssa ja motivoida lisää ihmisiä. Ja mun mielestä näistä 3 2 toteutuu. Mä mieluummin tähtään tosi ylös ja epäonnistun, kun tähtään alas ja onnistun. Ja sen takia mä laitan tosi epärealistisen tavoitteen itselleni vuosi sitten, että 100 000 YouTube-tilaa ja meillä on lähelläkään sitä. Me ollaan 30 000 tilaajassa. Mun mielestä on huikeet nähdä, ettei ole näin paljon katsoa mun sisältöä yhä läpi näiden vuosien. Ehkä isoin muutos ulkonäöllisesti mun kohdalla oli heti vuoden alussa, kun mä leikkasin mun hiukset. Mulla oli 6 vuotta, olin kasvattanut niitä hiuksia. Ja nyt mulla on ollut vuoden lyhyet hiukset, mä leikkasin ne pois, kun mä olin luvannut, että jos YouTubessa menee 10 000 tilaajaa rikki, niin mä leikkaan ne pois. Ja se oli kuitenkin vähän aika niin kun päästi niistä eroon. Et mä oon ollut vähän hakusessa, että mikä olisi semmonen hyvä hiustyyli itselle. Että en ole löytänyt sitä sopivaa vielä. Että mä en oo kasvattanut kauheasti, mä vaan oon niinku tähän asti yli kasvattanut, sit ajanut uudestaan vaan pois, mutta kyllä se jossain vaiheessa löytyy, mutta se oli niinku tärkeä tai niinku iso muutos tavallaan ajaa omat hiukset pois. Se oli niinku vähän niinku nollaus siinä vuoden vaihteessa tasan vuosi sitten. Toinen iso tavoite mulla tänä vuonna oli treenivideo PT Vatasen kanssa. Me käytiin helmikuussa kuvaamassa semmonen video PT Leikymys Rokopelon avajaisissa, missä mä vähän niinku huikasin PT Vatasen allekirjoittamaan semmosen salaisen sopimuksen. Siinä sopimuksessa oli, että Vatasen on pakko tehdä treenivideo Fabian Ronkaisen kanssa tai tulee seuraamuksia. Sitten Vatanen näki tämän videon totta kai. Sitten mä laitan sille viestiä, että milloin mä lähdetään treenaamaan ja kuvaa videoa yhdessä. Ja sitten lähdettiin kuvaamaan. 6, let's go. 7, 3, 4, 5, 6. Toukussa pohjasin tämän videon. Ja mulla oli itse asiassa semmonen iso suunnitelma, miten, mä en oo sanonut tätä melkein missään, mutta iso suunnitelma, miten mä saan Vatasen mun videolle. Ja se onnistui heti mun ekan suunnitelman niin kuin askeleen jälkeen. Oli niin kuin tosi huikea fiilis. Ja tää on niin kuin mun toisiksi isoin video mun kanavaan, missä on niin kuin näyttökertojen mukaan. Et mulla on vaan 2 videoa, missä on yli 100 000 näyttökertaa. Eka video on treenivideo Hilla Partasen kanssa. Ja toinen on sitten PT Vatasen kanssa. Et Hilla Partasen video meni niin viraaliksi silloin aikoinaan ja Vatasen treeni totta kai. Että huikea tyyppi oli, mun mielestä tosi kiva käydä niinku treenaamassa Vatasen kanssa ja huikea mahdollisuus totta kai. Ja tämän seurauksena niinku tällä hetkellä on PTV Labsin urheilija ja huikea mahdollisuus olla niinku Suomen parhaan lisäravinnebrändin kanssa yhteistyössä. Mä en tiedä mitä mieltä te ootte noista mun haastatteluvideoista, mutta mä nyt sanon suoraan, että niitä on aika vaikea tehdä ensinnäkin saada ihmisiä haastateltavaksi. Toiseksi saada mielenkiintoinen videoaihe, mistä niinku mä en saa tosi paljon vihaa, koska jos mä kysyn jonkun kysymyksen, niin ihmiset ajattelee, että se on mun mielipide. Jos mä kysyn vaikka, mikäköhän on hyvä esimerkki, mitä mieltä sä oot translaista, niinku uudesta translaista, ja mä alan argumentoimaan hyviä syitä tai huonoja syitä, niin ihmiset ajattelee, että mä oon jotenkin sitä vastaan, ja mua ei niinku, mun mielestä on vaan hyvä asia, että ihmisillä on oikeuksia. Niinku tosi hyvä esimerkki tommonen, tai vaikka nykyajan deittailu, jos mä kysyn joltain, että pitääks miesten maksaa ensitreffeillä, niin sit ihmiset ajattelee, että mun mielestä miesten ei pidä maksaa tai pitää maksaa. Niin se on niinku tosi huono tapa vähän niinku laittaa itsensä semmoiseen valoon, että ihmiset automaattisesti olettaa, että sä ajattelet jotenkin, koska sä kysyt kysymyksiä liittyen siihen aiheeseen. Ja kun sä alat haastamaan niitä aiheita ja argumentoimaan niistä, niin sä valat itse vielä huonompaan valoon jollain tavalla, että riippuu tietysti mistä kulmasta kattoo, mutta se vaan ei ehkä ole sitä näkyvyyttä, mitä mä haluan rakentaa, vaikka noiden haastatteluiden tekeminen. Ja muistan, että mulla oli ehkä yksi yhtiä hauskimpia videoita on joidenkin haastatteluiden tekeminen, kun tulee semmoinen tosi hyvä haastaja tai niinku semmoinen, että pystyy niinku oikeasti keskustelemaan sen kanssa, sanotaan näin. Että noin haastatteluvideot valitettavasti jää nyt pois. Että niissä on niin paljon mun mielestä hyviä ja huonoja puolia, mutta mä mieluummin en laita itteni semmoisen asemaan, että mä vähän niinku joudun huonoon valoon, koska joku ei ymmärrä, että se on vaan niinku haastatteluvideo. Se on se ongelma. Me tehtiin kanssa noita videoita, mistä mä yllätyin, teki tosi huonosti. 1 leuka on 1 euro. Jokaisesta tipistä saa 1 euron. No musta tuntuu, että ne videot teki ihan surkeasti. Että ihmisiä niinku ei kiinnostanut noin haasteet ollenkaan, ainakaan mun kanavalla. Niin mä ajattelin, että en mä sit jatka näitä, kun ei ketään niinku kiinnosta. Ja mä vähän niinku tein niitä, koska ne kuulosti hauskalta tehdä, mutta sit ne ehkä ookaan niin hauskalta. Sun pitää
venaan monta tuntia, että joku tulee tekemään leukoa ja sitten sit on jotenkin tosi vaikeaa. Tää mun kanava on vähän niinku painottunut moneen eri suuntaan, että loppujen lopuksi mä teen fitnesskontsaa, mä teen myös muuta kontsaa ja mulla on ollut viime aikoina vähän semmonen huono fiilis omasta fysiikasta ja omasta niinku treenaamisesta. Että kyllä treenaaminen onnistuu, mutta jotenkin tuntuu, että en vaan niinku saa sitä motivaatiota siihen. Ja mä muistan mun paras, mun peak fysiik oli 2022 kesänä. Musta tuntuu, että mä olin niinku semmoisessa kunnossa, mitä mä olin silloin mun loppuelämäni. Totta kai mä en paina paljon. Mä painan 60 kiloa, 65 tällä hetkellä yli. Mut mua ei haittaa. En mä koe, että mun pitää olla mikään 80 kiloa mörkö. Ei mua haittaa olla kevyt, jos mä oon tyytyväinen siihen kehoon, mikä mulla on. Mut jotenkin vaan tuntunut viimeinkona, että ei oo semmoista samaa drivea puskee itteeni niinku salilla ja ylipäätään kesäisin mä treenasin aikoinaan 10 kertaa viikossa, kun mä tykkäsin siitä. Ja musta tuntuu, että semmonen extra treeni, semmonen paljon treenaaminen, että mä oon niinku sen avulla hyvässä kunnossa. Ja musta ei niinku tunnu hyvältä myöskään olla plussalla. Mä oon nyt plussalla ollut. Se tuo mun moodiin niinku alas. Ja musta niinku mieluummin ylläpidän semmoista, en tiedä missä rasvoissa mä oon, mutta ylläpidän semmoista 10-12 rasvaprosenttia mieluummin kuin oon vaan plussalla. Et mua ei haittaa olla se kevyin äijä. Mua ei haittaa olla se, joka ei niinku ole tosi iso ja verrattuna muihin äijiin. Mä haluan vaan olla se, mihin mä oon tyytyväinen mun fysiikassa. Et tavallaan se, että mä oon niinku ollut oikeesti tosi tyytyväinen mun fysiikkaan mun 1,5 vuotta sitten, jos jalkoja ei lasketa, niin miksi mä havittelen jotain tavallaan parempaa, jos mä olin niinku mä en muistais, että mä olin oikeesti miettinyt missään vaiheessa, että damn, näytän huonolta tällä hetkellä. Musta tuntui koko ajan hyvältä. Niin kuin musta tuntuu vaan semmoinen, että omalta itseltäni olla siinä rasvoissa, missä mä olin, vaikka olin alhaisissa rasvoissa. Musta tuntui hyvältä olla siinä kehossa ja musta vaan tuntui täydelliseltä. Niin kuin mä olin niin kuin semmoisessa, musta tuntui, että 2022 oli yksi parhaimpia kesiä, mitä mä oon ollut pitkään aikaa ollut. Ihan vaan sen takia, kun mä olin tyytyväinen mun kehoon. Ja nyt mä en ollut pitkäänkaan tyytyväinen mun kehoon, mä vaan oon niin kuin mennyt alaspäin siitä fysiikasta. Ja jotenkin se ehkä lannistaa myös vähän sitä treenaamista, että tietää, että on saavuttanut jo sen, mihin on ollut tyytyväinen jonkun aikaa. Mä oon myös tänä vuonna tehnyt näitä videoita, mä testaan 30 päivää jotain tuotteita, esimerkiksi kreatiinia, ashwagandaa. Mä tuottamaan tätä ashwagandaa. Ja ehkä rankin kuukausi tänä vuonna oli se, kun mä testasin 30 päivää ashwagandaa. Muistan, se hittasi mulle ihan väärällä tavalla. Siis mä en oo ikin kuullut keneltäkään, että se hittaisi niillä samalla tavalla. Mulla oli niinku, mä olin väsynyt, mulla ei ollut energiaa tehdä yhtään mitään, mä en halunnut tehdä yhtään mitään. Ja muistan, että me kuvattiin myös videoita samalla. Me kuvattiin esim. Tää Renan TikTokkaajien kanssa, Nuutti Kurolan kanssa, treenasin siinä samaan aikaan, kun mä olin ashwagandalla. Mikä tässä ashwagandat? Onks sulla väsymystä tai jotain semmoista? Ei, mä muistan, mä olin niin väsynyt Nuutin kanssa, kun mä käytiin treenaamassa. Mulla oli jotenkin niin huono olo jatkuvasti, että mä saan sen tietysti sensuroitua, jos mä pitän vähän kofeiiniä niin tarpeeksi, mutta mä en tiedä, pedinkö mä silloin. Mutta just se, että se ashwagandha vaan hittas ja sai mulla niin, niin surkeen olon jatkuvasti. Se oli ehkä varmaan yksi rankimpia kuukausia tänä vuonna. Se ihan vaan sen takia, kun se ashwagandhan vaikutukset hittas mulla ihan väärällä tavalla. Mä en yhtään vielä tiedä, mistä se johtuu, mutta ne vaan hittas niin tosi tosi huonosti. Mä en ikin lue tai käytä ylilautaa. Mulla on semmonen ehdoton ei on, että mä menisin ylilaudalle ja lukisin juttui itsestä, niin mä en ikin tekisi sillä lailla. Mun mielestä se olisi vaan niin negatiivista palautetta kuin olla ja voi. Mä kuulin mun kavereilta, että tää Pakkismiken treenivideo sen kanssa oli kuulemma aika viraalia kamaa ylilaudalla ja mä en ehkä ymmärtänyt kuinka viraalia se on vieläkään musta tuntuu, mutta mun tavoitteena ei ikinä ole videoilla oo laittaa ketään huonoon valoon. Niin kuin jos mä käyn treenaan kukkaan, mun tavoite ei olla tästä huonoon valoon, mun tavoite ei ole ylistää sitä, mun tavoite on käydä treenaa sen kanssa, näyttää miten joku treenaa ja pitää hauskaa sen kanssa ja jos tulee video, missä joku käyttäytyy, miten käyttäytyy, niin enhän voi editoida sitä jotenkin parempaan paloon tai huonompaan paloon. Mä voin vaan editoida sen samalla tavalla, mitä kenen tahansa muukin kanssa. Mä voin vaan näyttää, mitä siinä videolla tapahtui. Mun mielestä tämä paketti, mikä oli ihan fine, mun mielestä mulla ei ollut mitään ongelmaa sen kanssa, että se näytti sen tavalla, miten se opettaa tai treenaa ylipäätään. Niin kun mä en itse ottanut sitä henkilökohtaisesti ollenkaan. Mun mielestä oli vaan niinku hauskaa jopa omalla tavallaan. Mun mielestä oli niinku hauskaa treenaa ihan niinku kenen tahansa muukin kanssa, mahdollisuus oppia uutta ja nähdä miten muut treenaa. Sehän se onkin, että mulla ei ole mitään niinku pahaa sanottavaa tosta loppujen lopuksi. Se oli vaan niinku mitä oli. Ja mun omassa elämässä mulle iso juttu oli, mä kävin lokakuun alussa. Mulla oli synttärit 4. lokakuuta ja mä olin sellainen, mulla ei ole mitään tekemistä synttäreen, niin mä lähden vaikka ulkomaille. Lähdin niinku tosi spontaanisti, legit 2 päivää ennen lähtöä varasin lennot ja hotellit ja niinku yöpäivät. En kaikki edes hotelleja varannut vielä, mä varasin ne
jotkut hotellit panoi sinne päivää ennen, kun mä menin sinne maahan. Et se oli niinku semmoinen aika spontaani reissu. Ja se oli mulle tosi iso juttu. Se niinku, jos olisi rahaa, niin mä olisin jatkuvasti lomailla. Tai niinku, koko ajan musta tuntui, että mä olisin niinku olla ulkomailla. Sehän se onkin. Et musta tuntui niin vapautuneelta, niin rentoutuneelta. Musta tuntui, että mulla ei ollut niinku mitään vastuuta hetken. Mä sain vaan olla sen 2 viikkoa. Mä olin 12 vai 13 päivää reissussa. Mä muistan, että mä kiipesin semmoisen ihan niinku tosi pienen vuoden huipulle. Oliks mä Budapestissa, joo. Siellä oli niin lämmin päivä kesken lokakuuta, joku 25 astetta lämmintä. Kiipesin sinne ja musta tuntui niin vapaalta. Musta tuntui niin hyvältä. Ja niinku musta tuntui, että mä olisin voinut itkeä. Mä melkein itkinkin. Mutta musta tuntui vaan niinku jotenkin tosi vapautuneelta siinä hetkessä. Ja sit uudestaan, kun mä olin Ateenassa pari päivää myöhemmin, niin mä kiipesin tämmösen tosi, ei nyt tosi korkean vuoden huipulle, mutta niinku huomattavasti isomman. Ja musta tuntui taas vaan niinku ihan samalta. Musta tuntui niin jotenkin, että mä saavutin jotain, vaikka se saavutus oli, että mä kiipesin vuoden huipulle. Et se ei jältään ollut tosi iso saavutus, mutta se tuntui mulle tosi isolta ja huikealta. Ja olla niinku, että sai vaan olla, sai olla niinku vapaa ilman mitään vastuuta. Se jotenkin tuntui tosi vapauttuneelta ja monessa maassa mä kävin. 4 eri maassa. Se on useampi maa, missä mä oon käynyt mun elämän aikana. Et mä tuun itse köyhästä perheestä, niin meillä ei ollut tietenkään varaa kauheasti matkustella. Jotenkin se, että tulee köyhästä perheestä, mutta sit kun on vihdoin rahaa, niin ehkä uskalla käyttää sitä. Niin sit kun mä vihdoin uskalsin käyttää sitä, niin se oli mulla semmonen oikeesti iso juttu omalla tavallaan. Ja vihdoin niin sain ottaa lomaa, ja se niin oli huikea fiilis, että uudessa maassa yksin sai tehdä mitä vaan, ei ollut mitään vastuuta. Se oli vaan niin se iso juttu mulle, ja sai niin kuin olla vaan. Se oli jotenkin tosi vapauttavaa. Ja mä toivon, että tänä vuonna voi tehdä uudestaan useamman vastaavan reissun, mutta mulla on ollut vähän vaikeuksia, mä nyt sanon tosi avoimesti tämän vuoden aikana, että mä en niinku, mä en halus tehdä tätä rahan takia, niinku näitä videoita, niinku minnekään someen, niinku TikTokiin, IGC:hen, YouTubeen, Snapchattiin, mut kun sä et voi tehdä näitä videoita, jos niistä ei tule tuloja, koska sit sä et saa mistään tuloja. Sä haluat tehdä koko täyspäiväisesti someen ja sä et tee kaupallisia yhteistyötä, sun YouTube-videoita ei tule rahaa. Niin sä et voi elättää itseä. Sit sä oot sillä lailla, no mitäs mä nyt teen, kun mulla ei ole rahaa maksaa vuokraa. Niin sä et voi tehdä mitään. Niin se vähän niinku ristiriitainen, että sun pitää oikeesti tehdä vaivaa sen, että sä saat niitä kaupallisia yhteistöitä. Sit sun pitää vähän miettiä, että onko sä valmis niinku myymään sun sielun. Vaikka niinku yksi asia, tää nyt en niinku ketään halua heittää bussin alle, mutta mitä mä näen somessa? Äijillä on niinku iPhone, sit ne mainostaa Samsungin niitten somessa rahaa vastaan. Niinku onks toi kuin hyvä mainos, niinku let's be real, sä mainostat jotain, mitä sä et ikinä itse käyttäis. Sama juttu niinku tosi monilla vaikuttajilla, musta tuntuu, että ne mainostaa tuotteita, mikä on niinku ihan fine. Totta kai niinku, jos mulla tarvitaan 3 000 euroa siitä, että mainostan vaikka lippistä, mitä mä näkin käyttänyt, niin joo, kyllähän se onnistuu. Mutta just että tuntuu, että se on vähän niinku pakotettu, ja mä en ehkä itse, en tiedä, jotenkin tuntuu, että totta kai pitää tehdä niitä, mutta tavallaan en ole myöskään pakottanut niitä. Ja se on ehkä ollut se mun ongelma, että en ole niinku yrittämällä yrittänyt hankkia niitä kaupallisia yhteistyötä. Sen takia mulla on vähän rahaongelmia ja se on niinku oma syy. Mutta niin, pitää vaan ottaa niitä mun tavoitteena ensi vuodelle. Yrittää kovasti saada niitä kaupallisia yhteistyötä ja niinku tehdä bankkiin. Ja koska mä tiedän, että somessa liikkuu isot rahat, niin mä voin suoraan ottaa teillekin, että mä voin pelottaa 2000 euroa TikTokista oikein yhteistyökumppanin kanssa. Mut haluanko mä tehdä sen yhteistyön, se riippuu vähän minkälainen yhteistyö se on loppujen lopuksi. Mut kysytään usein, että kenen kanssa on ollut hauskin käydä kuvaa treenivideoa. Mun on pakko sanoa, että Musta Barbaari oli ihan sikahauska. Niinku ihan sikahauska ja luonnostaan tosi mukava äijä. Jos sä ajattelet, kuinka synkäs me ollaan, Fabian, kun me oltiin molemmat silleen, että pitäisikö nyt riisua? Tää vielä tulee. Eiks vielä paha? Ei paha. Tosi hyvä fiilis sen treenin jälkeen pariksi päiväksi, ihan vaan senkaan treenaamisesta. Että semmonen äijä oli tämmönen tosi mukava, tosi luonnollinen. Ja mä näin, mä muistan, kommentit oli ihan täynnä. Kaikki oli sillä, että tää äijä oli niin mukava, tosi mukava tyyppi. Niin tosi hyvin, tosi paljon positiivisuutta kommenteissa. Mä oon suoraan sanonut, että se oli niinku vielä mukavampi, mitä se näkyi siinä videolla. Että se jotenkin oli vaan niinku tosi hauska äijä. Mä oon tämän vuoden aikana tavannut ja päässyt tutustumaan uusiin ihmisiin varmaan enemmän kuin mun koko elämän aikana. Mutta mun on pakko sanoa, että 2 parasta tyyppiä, ketä mä oon tämän vuoden aikana tavannut, on Lasse ja Nuutti. Me käytiin aikoinaan, onko siitä 2 vuotta aikaa, kuvaan Lassen kanssa, eka treenaan TikTok-aajien kanssa, sen jälkeen tuli Nuutti, tokana taisi olla. Ja jotenkin pikkuhiljaa ollaan alettu hengaa enemmän ja puhua enemmän. Ja ollaan tehty sisältöäkin YouTube-kanavalle, mun YouTube-kanavalle enemmän ja enemmän. Et
Aina silloin tällöin tulee, kuvattiin, että kuka on vahvin TikTokkaa, ja kuvattiin Punttiriksaa ja Noelin kanssa yhdessä videoa. Kuvattiin joulupukin kanssa, Nuutti oli joulupukkina, niin kuvattiin siinä YouTube-videoa. Ja kuvattiin niin kuin paljon erilaisista kontsaa näiden äijien kanssa, ja on tulossa lisää. Ja jotenkin ollaan niin kuin sen ulkopuolellakin hengattu ja tultu niin kuin kavereiksi. Et ehkä tässä iässä tuntuu välillä, että ehkä niin kuin löydä uusia kavereita, kun mä oon 23, Nuutti on 23, Lasse on 28, niin alkaa tuntua, että ei ehkä löydä niin helposti kavereita, niin yllättäen on saanut niinku uusia kavereita, ja mun mielestä on niinku huikeeta päästä tutustumaan näihin kahteen äijään, tosi hyviä tyyppejä ehdottomasti. Mulla on tässä hiusten kasvatus kesken, vähän mietin, että kasvatanko pidemmäksi vai en, ja varmaankin voisi ajaa pikkuhiljaa, mutta tää video oli tämmönen vuoden recap, jos näin voisi sanoa, ja vähän niinku fiiliksiä tällä hetkellä, että ollut paljon mahdollisuuksia tämän vuoden aikana, ollut paljon hauskoja juttuja tämän vuoden aikana, ja ehdottomasti odotan innolla vuotta 2024. Jos pitäisi yksi YouTube-tavoite pistää ensi vuodelle, se olisi ehdottomasti 100 000 YouTube-tilaajaa ensi vuoden loppuun mennessä. Se on semmoinen benchmark, mikä saavuttaa, ja mä uskon, että me voidaan saavuttaa se oikeasti. Et jos oot katsonut tämän videon tänne loppuun asti, niin pistä kanavatilaukseen, niin oot osa matkaa. Uskokaa itteenne, niin voitte saavuttaa ihan mitä vaan. Let's go!